Moi moi! Kaunis kesäkuinen päivä Kouvolassa, Kouvola S-ralli alkamassa. Aineen Jannen kanssa ollaan tässä baanalla. Tällä kertaa tommonen V1600 Micra alla, ei oo aikaisemmin V-autoa ajettua. Nyt sitten päästään sekin kokemaan, että löytyykö sieltä 1, 2, 3, millä voi ajaa vai voiko käydä alamäessä vaikka 4. Sadetta vähän ripotteli aamulla, kun tultiin tuolta Mäntyharjulta, mutta nyt näyttää keli ihan ok, toivottavasti pysyy tämmöisenä poutasäännössä. Vähän raskas keli, sateella ajaa tommonen pikkuauto, varsinkin tolla välityksellä. Toivotaan, että keli pysyy poutasena. Ei muuta kuin katsastukseen seuraavaksi ja sen jälkeen toivotaan, että leima irtoaa ja päästään baanalle. Tässäkin voi epäonnistua. Niin. No sit ei nyt julkaista sitä. Totta kai julkaista. Hätänappi. Hätänappi, niin. Vaan se jää johonkin semmoiseen paikkaan, ettei oo katsojia ja tarvitaan. Toivottavasti ei, mutta jos tarvitaan lisäapua. Niin. Okei, kiitos. Seuraavaksi lähtövuoro on numero 95, Sami Sarjula, ja kartturin paikalla istuu Janne Laine. Minkälaiset fiilikset Samilla ennen starttia? No, aika hauskat silleen, että tuossa Kuusankosken aluesairaalasta olen vuonna 1978 onnistunut pihalle tähän maailmaan. Leikkimielisesti, jos puhutaan, niin en tiedä missä on mies pantu alueelle, onko se täällä Kouvolassa. Muutama vuosi ja vuosikymmen myöhemmin sieltä ilmassa täällä kilpaa. Onko nämä tuttuja teitä? On näitä tullut joskus ajettua, mutta mulla on varmaan Suomen huonoin tiesilmä, eli mä en muista yhtään kurvia enkä hyppyä. Mennään sitä, minne tie kääntyy ja toivotaan, että ranteet kestää mukana. Ei, tossa on hyvä resepti tälle päivälle. Pitäkää hauskaa. Kiitos. Numerolla 95 Sami Sarjula ja Janne Laine. Luokan 19 voitto on tänään Sami Sarjula ja kyydessään hänellä on Janne Laine. No niin, Kouvola SM-ralli ajettu. Joku minua pikkasen kuuluisampi kaveri sanoi aikoinaan satoja vuosia sitten, että Veni Vidi Viki tai jotain sellaista. Todennäköisesti lausuminen meni aika väärin, mutta hei. Nissan Micra V1600 siivitti meidät tänään voitto. Me ei tiedetty mitään, me istuttiin kyydissä ja voitettiin. Yes. Vähän balsamia haavoille, tässä on parin vuoden aikana keskeytyksiä ihan tarpeeksi. Kerrankin maaliin ja näköjään vanha setä vielä vähän osaa ajaakin, niin tänään luokkavoitto, tästä on hyvä jatkaa. Elokuussa mennään taas.